tervetuloa seuraamaan uutta videota. Mä oon tässä heräillyt hetki sitten ja pakkaillut tavaroita. Nimittäin tänään me ollaan lähdössä perheen kanssa 3 päivän pienelle reissulle Matildedaaliin. Se on tässä meidän lähellä, kestää ehkä joku tunti ajaa. Me mennään sinne siis vaeltamaan. Me ollaan vuokrattu sieltä semmonen mökki, missä me ollaan 2 yötä eli 3 päivää. Nyt on maanantai, niin me lähdetään sitten keskiviikkona. Ja sinne mukaan pääsee Hani ja mä en oo sitä vielä pakannut, joten käydään pakkaamassa se ja sen tavarat kohta. Sitten pysyn myös aamupalaa ja sitten me ollaan kohta lähdössä sinne reissuun. Hetki sitten tänne meidän vuokramökille, jossa me vietetään seuraavat 2 yötä. Ja äsken mä tuossa lämmittelin vähän lonkkia ja polvia ja muutenkin jalkoja, koska me lähdetään ihan just menemään, kun me ollaan siis täällä Matildedaalissa, ja me mennään sen järven ympäri semmonen joku 5,5 kilometrin lenkki. Ja sit huomenna mennään vähän pidempi, kun meillä on enemmän aikaa, joku ehkä noin 9 kilsaa. Ja mulla on ihan Hani täällä mukana, niin mä laitan sen seuraavaksi kuntoon. Pakkaan kaikki mun tavarat ja sitten me lähdetäänkin jo sille lenkille.
tulee. Oikeesti. Ei kun sain videolla. Mitä? Siellä se menee. Se on ihana valo. Mä oon tehty tätä. Nyt on ensimmäinen 5 kilsan reissu takana. Kävin uimassa kanssa tässä välissä ja on ihan loppu. Nyt on päivä 2 tällä reissulla. Herättiin tossa aikaisin, sitten tehtiin aamutoimet, syötiin aamupala ihan rauhassa. Ja nyt ollaan lähdössä toiselle vaellukselle. Täällä on noin 9 kilsaa, kello on nyt 1:30. Niin katsotaan kuinka kauan me menee, koska 7 pitäisi alkaa satamaan, niin toivottavasti ehditään tänne takaisin ennen sitä sadetta. Ja tässä on tää tai sillä Nuuksion videolla. Mä tuistan itseäni. Niin, ja silloinkin oli toinen reissupäivä. Ja me oltiin just lähdetty. Sitten toisinkin päivän vaellus saatu tehtyä. Mentiin tänään noin 9 kilsan lenkki, eli oli paljon rankempi. Ja täällä on myös koko päivän ollut tommonen tosi pilvinen sää, joten ihan hyvä, että mentiin toi Matildajärven kierros eilen. Koska siinä oli enemmän, tai se oli niin kuin, se reitti oli kauniimpi ja siinä oli enemmän kaikkea nähtävää, kun se kiersi sen Matildajärven. Minkä melkein jopa rannalla tää meidän vuokramakki on. Ja nyt kello on nyt siis 6:30. Mä varmaan kohti tunnin istun täällä autossa, kun mä en ole jaksanut lähteä pois, koska mä oon niinku aivan loppu. Oli kyllä aika raskasta kävellä toi 9 kilsaa ja tuli siinä parit laukkapätkätkin otettua. Mut nyt tänään luvassa on oikeesti vaan, ei, siis varmaan editoin vähän videoa, sit syödään, mennään taas Porajanmeeseen ja
ehkä pelataan korttia ja kaikkea tällaista, mutta tosi rentoa oleskelua, koska mä en jaksa ainakaan tehdä yhtään mitään enää. Sitten vaellusreissulta tultu kotiin ja mulla oli ihan tosi kiva 3 päivän pikku reissu. Kilometrejä kertyi noin 15 kilsaa ja mentiin siis se 2 eri vaellusta ja sitten 3 päivää oltiin siellä itse reissussa. Nähtiin vähän alpakoita ja käytiin katsoa muutenkin matildedaalia, miltä se oikein näyttää, koska mä en oo siellä ennen käynyt. Ja joo, niin kuin varmaan arvelittekin, niin mulla oli tosi kiva kuulla tätä videota ja toivottavasti tekin saitte edes jonkinlaisen kivan vaikutelman tästä tämänvuotisesta vaellusreissusta. Pistä pöykö pystyyn, jos sä tykkäsit videosta, ja muistatte olla mun kanavassa, että olet vielä tehnyt. Ja mennään sitten ensi videon parissa. Moikka!